Moro! Semmonen, mikä mua ärsyttää niinku suunnattomasti, niin työpaikalla semmoset kaiken maailman kliseet, mitä sä kuulet asiakkaita tai muita ihmisiä, jotka ei liity siihen asiaan millään tavalla. No esimerkiksi mä valmistuin 2011 kokiksi, niin siellähän tietysti kuului sitä, että ei ole laihaan kokki uskomista ja ei ainakaan tarvii nälässä olla. Ja mitään näitä muita tämmösiä vastaan. Sitten mä lopetin kokkihommat ja sitten mä menin muuttohommiin, niin Mä luulin pääseväni eroon. Ei todellakaan. Siellä sitten rupes kuulumaan, ei tarvi ainakaan kuntosalilla käyvä. Miten te jaksatte kantaa näitä tavaroita? No me ollaan täällä sen takia, että me jaksetaan kantaa näitä tavaroita. Sitten mä luulin, että vihdoin pääsen tästä eroon. Mä rupesin parkour-ammattilaiseksi. Ei sinne päinkään. Ootko miettinyt kolmihyppäjäura? Ootko miettinyt pituushyppäjäura? No, en ole miettinyt, kun minä olen täällä. Minä harrastan parkouria. Miksi mun pitäisi harrastaa jotain kilpaurheilua, kun mä en tykkää semmoista? No, sitten just tämä ärsyttää ihan suunnattomasti. Eli kun mun vanhemmatkin luulee, että tää on joku tämmönen väliaikainen homma mulle, tää parkour-ammattilaisuus, että sitten mä rupean tekemään joskus aikuisena niin kunnon töitä. Miksi tää ei voi olla mitään kunnon töitä? Ja niin kuin esimerkiksi mä tulin vanhemmaksi, niin äiti sanoi mulle, että, niin kuin, että onkohan tuo semmonen isukin homma tuo tommonen? Miksi ei voisi olla? Ai pitäis olla jossain toimistolla kyrpiintyneenä omaa hommas. Ja sitten jää eläkkeelle, että oiskohan pitänyt tehdä jotain muuta. Niinpä. Sitten tämmönenkin ihan pyllystä, että joka viikko joku tulee sanomaan, että joo, että onks tää tämmöstä niinku harrastetoimintaa vai mitä te täällä teette? Me ollaan täällä töissä! Herra Jumala! Ihan kun me oltais täällä niinku huvin vuoksi päivästä toiseen, illasta toiseen. Ei, vaikka me tykätään tästä, niin kyllä me silti halutaan tästä palkkaa. Aika harva tänne tulis niinku hyvää tekeväistä vaan tekemään. Ja sitten just tämmönen, että joo, tämmösekin kuulee usein. Ai teillä käyks, niinku mä sanoin, että joo, että meillä käy suurin piirtein 600 viikossa oppilasta meille. Niin, ai teillä käy niin paljon, yhtä hämmentynyttä aina. Mitä teillä käy niin paljon? Mä luulin, että teillä käy 30. Joo, meillä on 500 neliöä täällä tilaa. Niin, ihan huvin vuoksi. Ihan niinku, kato kun on massiin niin paljon, niin pystyy pitää. Ei. Joo, ei mulla muuta. Palataan taas. Moro.